Inari Karppinen, Espoon Achilles, tyttöjen 3 kilometrin voittaja. Miltä Espoo Trail Run tänään tuntui? No tosi hyvältä, juoksu kulki tosi hyvin, mutta sitten aina niissä isoissa kallioissa piti vähän tsempata, että pääsi ylös asti. Oliko polut liukkaita sateiden jäljiltä? No, en mä voi sanoa liukkaita, mutta muljaisia ainakin oli. Joo. Te juoksitte poikien kanssa samaan aikaan, Joo. niin miten pysyitkö poikien vauhdissa? No siis ne 2 pikkupoikaa lähti eellä ihan tosi kovaa, mutta siis mä juoksin yhden pojan kanssa silleen, että välillä mä olin eellä ja välillä oli eellä, mutta sitten tulin kuitenkin loppujen lopuksi ennen sitä maalia. No. Mitkäs sulla on syksyn tavoitteet suunnistuksessa? No mä menen tässä viikonloppuna sinne Nuorten Jukolaan, että siellä mä oon kakkosjoukkueessa 5. osuudella ja en mä tiedä, onko sulla mitään muita. Mitäs muuta sä harrastat kuin suunnistus? Koripalloa. Okei, selvä, kiitoksia. Kiitos.